Tässä on Salomonin tämän vuoden uusi kenkä, Salomon S-Lab Sense 8 SG. Tämä on vähän uudistettu ja paranneltu versio vanhasta Sense 7. Tässä on vähän vaimennetumpi pohjarakenne, joten tämä on mukavampi juosta. Samalla laitetaan edelleen hyvin kevyt ja aggressiivinen kenkä. Tässä on käytetty Contagrip-pohjamateriaalia ja isoa pohjakuviointia niin, että tämä pitää tosi hyvin myös mutasella ja kosteella maaperällä. Tässä on käytetty SenseFit-muotoilua, joten se istuu jalkaan mahdollisimman hyvin ja sukkamaisesti. Ja Quick Lace-nauhoitussysteemi vielä viimeistelee tämän hyvän istuvuuden. Suurimpana uutuutena tässä kengässä on kuitenkin ehkä tämä sisäänrakennettu gaiter, jossa tämä kenkä nousee tänne pitkälle nilkkaan ja estää kivien ja muiden roskien pääsyn tähän kengän sisälle. Minä itse juosta tällä varmaan kaikki nopeet ja lyhyet lenkit tänä vuonna ja sitten ehdottomasti vauhdikkaat kisat, niin niihin mä meinaan valita tämän kengän.